informaatiosota herrat marssivat vastaan. Kiitos Jone. Jonehan ei esittivä aikaa. Skeittari Matikylästä, Helsinkiläinen Turusta ja sotilaana Afganistanista Tuomas Muraja. Hyvät naiset ja herrat. Kiitos teille, rakkaat rauhan turvan siskot ja veljet. Tämä kirja on teille. Mä oikein, mä saan luvan. Kiitos. Tää kirja elämään sen kesän yli. Mä vähän pelkään, että se menee 2 viikkoa ja kukaan ei näy. Sen takia mä oon nyt niin aggressiivinen siellä somessa.